Franklin Fortessa. Fortes. Mona Liima on täynnä tämmöisiä hienoja piirustuksia, mitkä olen tehnyt. Ja perseestä! Minulta ne on ihan hienoja, minä piirrän huonosti itse. Minun mielestä ne on kuvia. Mitä helvettiä? Franklin, mitä vittua? Franklin! Ja minä. Mitä vittua? Kuka siellä on? Ei saatana, te äisk löytää meidän huumeet. Hei. Aika! Eikä? Housuni jäävät kotiin. Ei mitään vittua minä puhun. Jumala, nyt mä vittu ne perunamaalle. Totta nyt tulee töitä. Minä pidän perunoista. No niin, sitä pitää kintykätä. Kyllä. Varsinkin ranskalaisista perunoista. Missä niitä kasvatetaan? Minä tiedän, jossain. Tää nyt ei. Jossain. Saat! Ja Täällä sataa. Joo, kyllä näin. Luola, vois me kasvaa täällä? Tums. No niin. Saatana, pojat! Hyvää päivää! Tukki! Kiitos. Hieno puu. Jouduimme töihin. Miksi? Niin ilmeisesti jouduimme. Tämä on työleiri. Iloinen sellainen. Minä pidän leireistä paistaa makkara. Tämä ei ole mikä tahansa makkaraleiri. Mitä? Eikö mikä tahansa makkara? Minä en pidä sellaista leireistä, jotka ei ole makkaraleirejä. Vois näyttää makkarani. Mitä vittua? Rauhoitu vaan. No tämä on linna. Jos on ovi. Näettekö te sen? Kyllä. Minä näen. Se on linna, jossa on ovi. Joutaisit itse linnaamaan vaan. Onko tämä nyt, ei se olikin äiti? Minä olen äiti. Okei, äiti. Tämä asia on selvä. Jumalauta, en jaksa enää katsella tämän naamaa. Nyt äiti, painu vittua siitä, vaikka koetaan leikkiä täällä. Joo, hoista vittu. Menkää pois. Heti. Me ei mennä minnekään. Franklin, menemmekö pois? Ei, me voida minnekään mennä. Meillä on täällä kaikki tavarat levällä ja... Nyt mä vittu voitan lätisemään poikani. Lätisemään. Lätty. Niin, se on vertauskuva. Ei ole! Minun mielestä meidän pitäisi heittää Nalle pihalle. Kyllä, Nalle pihalle. Heti. Nyt siinä tapauksessa. Lätty, eli pannukakku. Minä menen tänne. Niin ilmeisesti menet. Ei se mene sinne oikeasti. Tuu pois sieltä! Haista vittu tai mä pudotan sinua päin oksan. Tuon oksan pudotan. Mitä vittua sä selität? Kuka tuo on? Kuka se on? Sanoiko saatana? Se olen minä, Nalle Karhu. Sinä olet siis Nalle. Kyllä hauska tutustua, Franklin. Minä olen Majava. Ja kuka sinä olet? Nalle Karhu ja minä lyön sinua näillä käsillä. Oi isäkin on vittu. Mikä tässä puussa kasvaa tällaisia lautoja? Taidan kiivetä sinne. Ai niin, ei kilpikonnat osaa kiivetä, voi jumalauta. Miksenhän minä olen Nalle? Mä olen edelleen tässä puussa. Olen jumissa tässä. Päästäkö minut alees täältä? En päästä, minulla on kärryssä puuta.
Ja no tulen alas sitten itse. Mitä sinulla on siinä kärryssä? Kertoisitko? Katso vaikka, se on ihan oikeaa puuta ja marjoja. Ja siis puuta. Joo. Sepä hienoa. Voisimme kai rakentaa majan niistä. Ei voida. Minä rakennan sitä hirsipuun. Heippa. Moi. Mitä vittu mä olen? Tässä on isäni. Hän on rakennusmies. Tuliko hän taistelemaan? Kori ylös. Katsopas kun kori tuli ylös. Missä? En minä näe. Minä näen! En minäkään näe sitä. Mutta siinähän se on. Moi. Kukkuluuru. Ei, minä syön sinut nyt. Nälkä on niin suuri. Mutta sinä olet siellä ylhäällä ja minä olen täällä alhaalla. Ongelma. Ja minulla on kannabiskeksejä. Tänne ne keksit tai lähtee henki. Okei. Kiitos. Minulla on kädessä niin hyvää puuta. Syöttäkö te keksit nyt? Ne, minäkin haluan keksejä. Lautaa. Mitä nämä laudat ovat? En tiedä. Jotain hukkapaloja ja muuta. Saatana naalle, sinä olet vitu hukkapala. Äitis on hukkapala. Takaisin maan kavaralla. Minulla on tässä köysi. Ja jossain päässä on 2 säilykepurkkia. Puhun tänne näin. Ja pidän toista täällä ylhäällä ilmassa. Ei, voi helvetti. Kato tonne. Se on oikea talo oikeille ihmisille. Mutta Minä olen nyt oikea ihminen. Ja sinä olet kilpikonna. Minä olen lintu. mikä tuo on? Olen vihainen. Nyt minä kiipeän sinne. Saatana. Perkele täältä tullaan. Saatana kun hapottaa perkele. Voi juma. Pistän silmät kiinni. Nyt tuli yö. Mitä vittua? Olen puussa. Isä, auta minut alas. Eikö oletkin äitini? No joo, nyt 3. kerran tänään. Kiitos äiti. Olet pelastava enkelini. Mitä tekisinkään ilman sinua? Kerro Et ole ollut töissä 3 päivää. Anna kun minä puhun loppuun. En anna vittu nyt töihin. Tai tulee muuten turpasatikutia. Tulee. Ei töihin. Ei äiti, ei. Kyllä. Niin, seuraavana aamuna. Huhu. Haloo, kukkuluuru. Saatana, minun täytyy pelastaa se. Nyt mennään perkele, eikä meinata. Täältä tullaan. Kippi! Nyt hyppään alas. Pysy nyt edes siinä, niin saatana et tipu enää minnekään. Missäköhän Franklin on, en näe häntä tästä. Minä olen pääkurki. Katsokaa, minä olen täällä. Joo, siellähän sinä olet. Minä olen lintu. Kukkuluru, kuku. Franklin taitaa olla autisti ja homo. Kyllä se minä olen, eikö näin ole? On. Se on oikea talo oikeille ihmisille. Mutta Minä olen nyt oikea ihminen.